Anna mulle. Ronja Pelkonen voitti ottelussa ottelemaan Ville Korhonen ja marassi Joona Lauronen. Pasime! Ja Joona Lauronen Tsunamina. Ja valmistautuvat Matosakin Jesse Lauronen ja Katukonen. Joo, sieltä sidottaa. Hyvä. Ema sidottaa. Kädet selälleen. Noin, sieltä kärkään. Matti. Pasime. Matti. Ja ottelun matolla 2 voittia. Ja Aho. No niin, oteen vaan sieltä ja sitten Ja nyt ottelemaan Alexander Sarina ja Emil Rossi. Ja valmistautuvat Alexander ja Joona, sieltä vaan ote ja hei. Jukko. Välmäärä. Joona. Pasime. Sieltä vaan käy sidottaa. ottelun matolla 1 voitti Ville Korhonen ja 2 ottelemaan Natalia Pelojeva, Petros K. Jassin-Aho, Rami Judo ja valmistautuu naisten 5 Marianne Kosonen ja Eija Pöylänen. Ihan kun juoksee sitten kierretään aluksi. Sitten se lähtee. Tää se on aina. Siitä nähtiin ykkösellä nopeaa liikkua, mutta se oli kiinni ja ketto. Sekunteja ei monta ehtinyt kulua. Sen nähdään nopeaa, mutta se on näin nopeaa liikkua. Siihen kumarrus ja sitten askel.
Avausaskel. Ota askel. Niin, ja askel viivan tälle puolelle. Noin. Tää. Sitten lähti. Omat otteet ja lähti. Tudum. Terävä. Sitten lähti. Vaikka omat sieltä. Jesse, se ote ja heitto. Lähtee loppuun asti kierrää. Loppuun asti, Jesse. Terävästi ja rappuset alas. Polvilleen sitten, jos ei lähe. Jesse, polvilleen sitten, jos ei lähe. Ei nuin kaukka, jos tiedät. Ja polville heti. Kampatakin voi. Avoimen painolukkaan ilmoittautumisen otetaan. Lähemmäs pitää ihan koko painalla. Arsenia pyynnissä yläkerrassa. Uutta vaan, uutta vaan. No. Jesse, heitä nyt. Polvilleen siitä. Pyyhkä sen nyt. Eteen. Otat sieltä. Pyyhkä se. Ei näin. Älä käännä sitä. Ota selästä syvältä kiinni. Lonkalla. Kaivat selästä kiinni sieltä hartian yli. Ja valmistautuvat sen kohdisen teille jalan ja Ahonen Nikolai. Kainaloon se käsi. 15 sekuntia jäljellä, Jesse. Päälle. Lähelle pitää päästä. Maltti yrittää sitten. 10 sekuntia. Vielä. 10 sekuntia aikaa. Yrityksiä. Hyvä. Hei, tuo osoitekarin homma, niin jätkää treenissä läpi sillä tavalla just sit. Valmistautuu naisten 5-2 Marjana Kotonen. Erimäinen Tornopoo ja Eetueläinen J.K. Saari. Myös 46 ottelun käynnistivät ja Joo. ja hieno eettu siellä. Matolla 2 päivänottelua Ipponen. Oliko sinisellä pukilla oli? Hei! Punainen. Okei. Se on tästä tullessa punainen. Uho. Sieltä lähti. Noniin. Otteet ja hei. Teit vaan terävästi niin kuin Kimille teit äsken. Teit vaan terävästi sieltä se omaan. Hyvä Juuso. Juuso, tee samalla tavalla kuin väännä. Just noin. Uutta vaan. Tiedotetta välillä, Uutta vaan. eli se ja Vallas se selälleen. Haaviot ilmestyvät tuonne seinälle ja ne on siirretty jo nettiin, eli pitäisi löytyä se haavion painolta. Niin tarkastaa Joo, tee sama heitto kuin Kimille. oppelevat, että nimi löytyy listoilta ja että se on suunnilleen oikeassa sarjassa.
Kierrä. Uuttamaan! Uuttamaan Juuso! Sieltä! Noin! Sidottaa! 2 voitti Laura Syrjälä. Hyvä Juuso! Juuso yrityksiä! Tänne toisakkiin heittoon. Petroskoi. Valmistautuu kohtaan Jiri Katlas. Ja Mika Virta. Se heitto mitä Kimille teit! Jarmola. Kristian Rikkanen. Juuso! Juuso! Vauhtia! No niin Juuso, sen terävästi lähtee! Tuu! Otta vaan! Tee vaan! Kaija taakse se! Kaija seläpuolelle! No niin! Juuso yritys nyt! Joo! Uutta vaan! Joo sieltä! Oi vitsi! Hyvä Juuso! Pasista valmistautumaan sitten seuraavaan palveluun. Ja avaa askel! Oskar Nukkonen ja Anni. Sieltä hyvää! Uutta vaan Juho! Sieltä vaan Juho yrityksiä nyt. Joo! Väännä! Joo. Ja Osvalin Matalavuksi voitti Itotai ja Joonas Turunen Jalara ja tämä on sitten kultamitali ottelu B-pojan 38 kilossa. Miten kauan kestää tuo? Jää vaan siihen Juho. Ai Juho. Noniin. Sieltä vaan räväkkästi kiertää just noin! Hyvä! Uutta vaan! Vai mahalleen! Hyvä Juho, uutta vaan! Lähtee terävästi! Uutta vaan! Ai sen, joo! Hyvä Ippon! Sidontaa! Jatkuu! Uutta vaan! Uutta vaan Juho! Lisää! Nyt pääs vauhtiin! Uutta vaan! Nyt Juho näyttää. Matti! Ei ole hätää! Aikaa sieltä Juho omat otteet ja sieltä lähtee! Noin!
Juho. Juho. Siellä upea, että pääsen tämän ykkösmaton kultamitaliottelun. Se oli ainakin nyt Juholle, se voi sanoa, että se on ansattu hoppi. Ja voittaja oli olisi sellainen pyyntö Yrjänä-Pekka kyseli tuossa, että tarvitsisi lainaa judokin valkoisia housuja 170-180 senttisiä ottelujen jatkoon erään ottelijan kohdalla kiinni siitä, että saadaan housut. Valkoiset judokin housut pitäisi saada lainaa ensimmäinen otteluun. Ja Yrjänä-Pekka on tuossa Kiristää! Heiluttelee kättää siellä, että jos joku lainaisi 170 ja 180 housuja valkoisia, niin pääsisi heidän ottelija ottelemaan. Ja ne matolla yksi ottelu päättyi Veskarin Afrikasen voittoon ja nyt ottelemaan Niko Viita, niin anteeksi hetkinen tuo. No niin, nyt Niko Viitanen voitto päättyi, niin edelleen on tullut Juuso Kyttäsä, Pura, Oskar Hansikainen, Hyvinkä judoseura ottelemaan ja valmistautuu Niko Viitanen, Olli Jukeno ja Noora Malkki ja Maarius. Hyvä sidottaa sitä. Hyvä, siinä on, siinä on. Siinä on! Anna mennä, anna mennä. Väännä. Hei! Hyvä. Jaksaa.
hyvä. Edelleen kahvion tarjoilusta löytyy sieltä porokeittoa, joka on erittäin maukasta. Naari, siitä vaan ois. Jatka! Hyvä! Yes! Eppo! Hyvä! Matolla 2, jos Matolla 1, niin molemmat päättyvät Ipponen ja Matolla 2. Todella upeaa. Matolla 1 ottelu voitti. Puristuskuva laittoi lehti, mutta tää laittoi seurasivuun. Tää on hyvä. Ottelu voitti Oskar Hartikainen ja valmistautuu Marko Puuri, Kamitsa, Kristian Mikkanen, Suomen kamppailuyrittäjä. Ja ottelun matolla 1 voitti myös Ipponilla Oskar Hartikainen ja nyt olemme ottelemaan C-pojat, joten meillä on Seppo Iltaniemi, Outi Judokerho ja Marasi. Ja valmistautuu C-pojat 4. Joona Ojala ja Marasi Ahti Tuomioski Jamala. Se rupesi liikkaa miettimään. Ja Anssi Ahonen Ivola. Ja ottelun Matolla 1 voitti Tuomikoski, Joen Jamala ja ottelemaan Oskar Hartikainen, Hyvinkä Jurosaara ja Juuso Kyttä Sakura. Ja valmistautuu Eetu Huttunen, Ipponen ja Jere Esti Tarmakainen. Eli tämän ottelun jälkeen, jos tämä ei tule kovin pitkä ottelu, niin jaetaan palkintoja, mutta ottelu kestää. Jaetaan palkintoja, mutta tämä on saadaan odotusta ja käytäntöä. Lähtee sillä omalla tapsaa. Hyvä. Hyvä, toinen vasari vielä tapsa, niin se on siinä. Joo, nyt se päivittyy. Matolla 1, ottelun voitti Joni Hyykkinen, Ippo ja nyt sitten ottelemaan C ja D-pojat 6-2 Jere Esti, Tarmakainen, Muhonen Pykkilä, Judokerho ja
Ja tämän ottelun jälkeen sitten pidetään myös tällä matolla tauko. Tämä ottelu ja sitten tauko. Punainen tuli päälle! Nyt siis Jere Kesti. Punainen tuli päälle! Mulla on videolla. No, vie Tapsa homma kotiin. Vaan pystyy sieltä. Okei, Siis mitä? Punainen teki heiton. Silloin päättyi ottelun päättyy sitten heittolyppuriin, olisi matolla 2 miesten 90 ottelu ja nyt on Tapio Pikkaran. Ja tuon maton 1 ottelun voitti Jere Kesti ja maton 2 ottelun voitti Jani Tonteri. Ja nyt siis käymme palkintoja. Ja matolla 2 ottelun voitti Jani Tonteri ja nyt ottelemaan tietysti Jani Tomi Tuhkio, Kopi Tomodachi ja Tapio Pikkanen Tsunami Turussa. Valmistautuvat tietysti Vesa Koskela, Kajani Kuro, Jojo ja Tapio Pikkanen Tsunami. Ja matolla 1 tuli nopea päätös ja ottelu voitti Jere Pölön itsekin. Ja ottelemaan pojat tytöt 16 Jasminen Aho, Ido Sörä ja Eetu Panula Tarmakaen valmistautuvat B-tytöt 52 Laura Säkkinen, Olli Ilokerho ja Neija Pyörillä Tarmakaen. Hyvä Tapsa! Hyvä Tapsa! Joo, sieltä kaiva. Sieltä tulee, lähde kiertämään vaan. Tapsa asento.
tässä vaiheessa iltapäivää muistuttaa siisteyden oleellisesta tärkeydestä ja sanon, että roskia, joita kertyy nyt siihen ympäristöön, niin niitä voi laittaa tuonne roskiksiin ja palauttaa pulloja tuonne ylhäällä kahviossa oleviin koreihin. Vilkutusjuoma pulloja. Hyvä! Vasari. Hyvä Tapsa. Hyvä. Vasari taulussa Tapsa. Lisää vaan. Jatkuu siitä vaan, vastaliike. Tapsa. Puolella, mutta aktiivisesti. Hait omat otteet Tapsa ja sinä kontrolloit matsia. Kuhkio Pikkarainen ottelun jälkeen tulee valmistautuvat Timo Kokkonen. 30 sekkaa Tapsa, jaksaa. No niin, sinä viet Tapsa. Timo Kokkonen, Sami Winter. Hey! 23 sekkaa, jaksaa Tapsa. Huolella. Tarkkana Tapsa, tarkkana. 12. Joo, ja sieltä, hyvä. Lonkka kastu. Hyvä, 2 sekkaa Tapsa. Matolla alkaa pian myös sarjan pojat 73. Hyvä. 73 ja otetaan valmistautumaan hänen otteluihin. Matolla Rajan Kerho ja Tapio Pikkarainen muun muassa Tsunami ja Pehkojat 60 ottelut alkavat Atte Väänäsen ja Jani Ratilaisen ottelulla. Atte Väänänen ja Jani Ratilainen valmistautuu Matolle 2 seuraavaa. Tämä tiedoksi mahdollisesti paikalla olevia haluaa